Staffan Tuunis, hiihtosuunnistuksen keskimatkan maailmanmestaruus. Lämpimät onnittelut siitä. Millä taktiikalla lähdit nuo eiliset tappiosekunnit kääntämään voitoksi tänään? No en mitään erityistä taktiikkaa kyllä miettinyt, että siinähän nyt on sama oikeasti niin kuin melkein kisaan kuin kisaan, niin samalla sabluunalla, että pitää aluksi varsinkin kun nytkin oli odotettavissa tiukkaa suunnistusta, niin sehän pitää ottaa kiinni heti lähdöstä, että saa sen oikean rytmin päälle. Tänään se oli tosin vähän erityisvaativaa, kun satoi lunta, että osa urista oli niin kuin peitetty, ettei niitä nähnyt, niin mä tein jo, tai siitä johtuen, niin kun jo kakkuselle olin aika lailla hukassa, en tiedä oikein missä olin, mutta ehkä se oli jopa hyvä niin kuin kokonaisuuden kannalta, kun siinä huomasin, että pitää olla erityisen tarkkaa suunnistuksen kanssa tänään. Eli aivan täydellisesti tuo kisa ei kuitenkaan mennyt, ilmeisesti mullakin sitten oli vaikeuksia. Oliko sinulla muita ongelmia matkan varrella? No, oli mulla. Kyllä siinä tuli muutamassa kohdassa pientä virhettä, mutta ei isompaa, että se tänään riitti. Miten tämä lumimyrsky tai voimakas lumisade, niin oliko tämä poikkeuksellista ja kuinka paljon se vaikutti suoritukseen? No kyllähän nyt näinkin raju lumisade on aika poikkeuksellista ja lähinnä se niin vaatii, tai siis muuttaa kisaa luonnetta sillä tavalla, että se suunnistaminen muuttuu entistäkin haastavammaksi.